Good morgenella! Tämänkertaisessa V-Login jaksossa niin testataan hopperia, että minkälaiset speksit siinä on nyt tällä polttomoottorihommalla. Ja sen jälkeen puretaan tää ja ruvetaan mallaille, että miten se toimisi tuossa sähkömoottorin kanssa. Vähän fiilistellään. Ja nyt kun joku on siellä, että hopperi, niin tää nyt ei ole varsinaisesti ihan niin kuin superhyvässä kunnossa entisöitäväksi. Mutta ei tää nyt ole superhuonossakaan kunnossa. Joo, hoppereitahan on valmistettu 91-97 asti. En ole nyt löytänyt tästä vielä sitä vuosilukua tästä moottorista, että mihin se nyt olisi brändätty, mutta kyllä se jossain täällä pitäisi olla. Mutta ei nyt vaan satu silmään. Mutta tämähän on ihan perus mopo. Tai sinänsä eroavuus, että tämä on suomalainen Tunturin valmistama klassikko. Näitä ei hirveästi ole. Tässä on 50 kuutioinen pytty, niin kuin mopedeissa yleensä on. Morinin moottori, mikä vähän haiskahtaa, että se on Italiasta. Ja poikkeuksellisähän tässä tekee Hondaa ja PVC:n sen, tai tämmöisiä pikkumopoja, että tässä on tämmöinen yksi takaiskari. Mutta suurin syy kuitenkin tähän sähköistykseen valitsemiseen on tämä kuomu. Koska minäpäs näytän teille tässä. Oh, meillähän on ihan pennisaa, tällä voisi lähteä ajamaan Helsinkiin asti. Tämä on niin tässä tämä juttu, miten minä itse ideoin. Eli oho. Kattokaa, täällä on alkuperäinen ohjekirjakin vielä. Kovaa kamaa. Ei ole tarkoitus niin kuin ihan täysin pilata tätä hommaa, että otetaan osat talteen. Ymmärrän kyllä, että olemme työskentelemässä tämmöisen klassikon kanssa ja tää on vähän siinä harmalla alueella, että voiko näin tehdä, mutta autoklassikkojakin on sähköistetty ja mun mielestä me annetaan sille uusi elämä, että tällä olisi ehkä kivempi sitten ajella vaikka omaa mökkipolkua. Huonoa tässä hopperissa on mun mielestä tää sarvikko, että se olisi niinku, mutta täällä on paljon tällaista, että ei tää ihan niinku paras olisi entisöitäväksi, että jos täältäkin katsoo, katoppa mikin, niin täällä on niinku vuotanut nää pois, että pitää katsoa vähän tän keulan kanssa, että pääsyy on kuitenkin, että kun tämä otetaan tästä pois ja pakoputki, niin me saadaan näppärästi tähän akusto, jolloin kun se syttyy sitten tulee, niin palaa pallit. Mutta se idea olisi, että se akusto jäisi tänne näin tänne niin kuin piiloon tämän alle. Odotan kyllä innolla tämän masinan sähköistystä. Ja kohta ruvetaan purkaa. Mutta ennen kuin ruvetaan ihan niin kuin, purkaa näitä vehkeitä, niin otetaanpas testit, että mihin tämä mopedi nyt kykenee ja mikä tämä niinku kunto on tällä hetkellä. Ja sitten nyt kun on niin pitkään päällä ennen kuin se lämpenee, se oli mun mielestä se juttu näissä. Ei tää ihan niinku täysin hyvin käy, mutta se ei nyt haittaa, koska tarkoitus olisi joka tapauksessa laittaa sinne sähköä jossain vaiheessa sisään. Samalla päästään noista päästöongelmista eroon. Mutta tarkoitus on kuitenkin kunnioittaa tätä klassikkoa, eli mitään sellaista modausta ei tulla tekemään, että siitä tulisi semmoinen törö, vaan niin olisi tarkoitus, että se näyttäisi mahdollisimman paljon hopperilta sitten, kun se on viimeistelty. Mutta lähdetään katsoa, että mihin tämä versio, mikä meillä nyt on käytössä, niin pystyy. Tunnissa, mitään epätä ei mene. 9800 grippimittarissa. Tukkonenhan tämä on kun vanhan mummon nenä. Joku tuossa takapäässä nyt heittää tuohon noin, että se yrittää mennä vähän niinku oikealle enemmän kuin vasemmalle. Keula on kyllä aika painavan tuntune. Tämäkin on yksi syy. Kaksitahti meinaa hyytyy. Kyllä. Oho, täällä on tämmönen. Kestäköhän tää? Wow, kyllä se kesti. Puoli aika lähellä. Oho, täällähän menee märäksi. Voi vimpula, ei ollut hyvä reitti. Tää olisi varmaan yllättävän mukava ajaa tää hopperi metässä, jos etukeulaa vähän rouskuu kyllä koneen nyt aika pahan kuuloisesti.
Tää nimittäin tää perä on niin mukava. Oho. Joo, tässä pappi vähän väärin. Tää kyllä meinaa koko ajan sammu. Seuraavaksi otetaan mopedi sisälle ja laitetaan pukin päälle ja ruvetaan ottaa noita bensamoottorivehkeitä pois. Muuten jätetään kaikkia juttuja, mitä voidaan jättää sähköisen muita, mutta eipä siinä nyt hirveästi sähköjä olekaan. Niin kaksi tahtia. Ei muuta kuin sinne nähty. Alright, nyt on saatu mopedi tänne lämpimään ja voidaan ruveta tekemään niin sanotusta rassaamista. Eli otetaan tästä nämä kaikki vanhat, vähänkin bensiiniltä haiskahtavat osat pois, koska akkujahan meille tulee tilalle ja kohta lurahtaa vähän bensaa. Ei lurahtanut paljon. Laitetaan se tuonne. Sitten meillä pitäisikin olla... Mitä tippuu? Pari tippuu. No pari, sieltä nyt vähän väkisikin tulee, ei mä oo mitään. Puurata taas. Oho. No nyt tuli vähän enempi. Se oli vähän nopeampi. No niin, nyt ollaan saatu tuosta pakoputkia huomuja bensatankki pois. Sinänsä tämä on hyvä selitys, koska tämänhän jokainen pystyy tästä näkemään. No niin, nyt löytyy kato oikeat työkalut. Joku erikoismies. Erikoismiehen erikoisuus on peltiruut. Näitä se viljelee joka paikka. Ei siinä mitään, ne on hyviä. Säilytetään kuitenkin tää kone. En tiedä, että tullaanko itse enää kiinnittää tää vai jätetäänkö tää sähköiseksi. Tää nyt on tämmönen kokeiluluontoinen juttu, mutta joka tapauksessa klassikko peli, niin jätetään, että jos joku entisö on jossain hopperia ja siltä puuttuu jotakin, niin mitä mä ihmettelen tässä on tää, että tässä on ihan präniikän näköinen tää kaasari. Että onkohan se vaihto? Se on voinut, että se on vaihto. Tämä on tässä kirja. Tämä on muuten alkuperäinen hopperikaava. Mitä mister toimitusjohtaja? Mikä? Hyvä. Tuutko näyttää voimaa? On se Kaitsu kyllä vahva jätkä. Se on vähän repii tuosta kippelä niska. No. Hyvä. On se hyvä, kun firmassa eri osa-alueiden hallitsijat. Kolme muutterin päässä, että meillä on homma auki. Nyt sitten seuraavaksi lähteekin Mikkonen sitten tavaraa irti tuohon varovaan. No niin, nyt on hopperi saatu purettua. Sitä vielä pitää tuossa pestejä huonoilla ennen kuin sitä ruvetaan sitten asettelemaan sitä moottoria siihen. Mutta nyt se on niin käytännössä purettu, että voidaan harkita tätä sähköistystä, että miten se tullaan tekemään.
ja tuota, vähän pitää pimppailla, mutta niitä ei tässä vlogissa, vaan enempi tulevissa vlogeissa. Pistä peukkoa, jos tämmönen tusailuvlogi kiinnostaa, tai kommenttia ylipäätään, että mitä haluaisit nähdä. Ja voit laittaa myös kommenttia, että onko tää niinku suomalaisen kansallisaarteen raiskaus, kun sähköistetään klassikko Tunturi Hopperi, mitä tässä maassa ei enää hirveesti oo, vai onko tää ihan ok, että me annetaan sille uusi elämä niinku tulevaisuuteen, vai mitenkä tää menee. Niin, olisi kiinnostavaa kuulla kommentteja, mikä meillä siinä on. Ja tuota, ei muuta kuin hei, sulle V, ja nähdään seuraavissa V-logeissa.